Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaillaan Bridgesia Mindplexissä. Yksin pelaillaan tällä kertaa tosiaan myös, ja toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, heittäkää tykkäsit ilkaa kanava. Jos tykkäätte Karrin kanssa, että tekisin esim. Bridgesia, niin ilmoittakaa se kommenteissa. Ja toivottavasti oikeasti tykkäätte, heittäkää tykkäys, ja me nähdään matsin parissa. Ciao, tervetuloa tänne lumisen mapin pariin. Ja täällä on timantteja heti. Ja me mennään tänne heti ensimmäiseksi juosten äkkiä, koska saatettais löytää ironit. Tosta löytyy yksi, kaksi ja löytyy kolmas. Otetaan kivi tosta kanssa. Meillä on tarpeeksi kiveä ja ironia. Juostaan äkkiä tästä ylös. Otetaan tosta yksi tommonen. Juostaan äkkiä tänne ylös tosiaan. Otetaan tästä tällänen. Ja jos me saadaan tää iron... Timantti siis... Timantti. Mä rupesin keskittyä mun mikrofoniin, että onko se muutella vai ei. Mut siis... jos me saadaan tää timantit, jos näitä on kolme, niin mä oon tosi tyytyväinen, koska... Jos me saadaan tästä oikeesti tommonen... Mikä tää on? Toi... timantti... Pikki... 9 minuuttia mainausaikaa vielä, niin se olisi kyllä aika unelma, jos tää tapahtuisi, mutta en usko, että siinä on ihan kolme. Oh, meillä on joku TNT-jäpä, en tiimisi. Äkkiä... Ei tässä on muuten ruokaa. Otetaan tässä pari. 2, 3, sitten tänne, valmiita. Syötäväksi. Noi timantit siis. Syödään timanttia. 2, 3 nättiä. No niin, sitten vedetään timanttipiikil ihan homona nytte meille tästä timantteja ja koitetaan saada timanttifullit tähän peliin ja otetaan nää sienet tästä samalla. Okei, sillä aikaa kun me vedetään trackille ensin ja sitten ruvetaan etsiä timantteja. Ei kun noita hakkaa noita sieniä, koska sitten meillä menee aikaa tähän trackkäyksen aika palautumiseen, niin sit meillä on aikaa siinä välissä kyllä. Noniin. Joo, 10 sekuntia vielä. Pidä mun timantit inventorista, niin mä näen sitten myöhemmin, että paljon mulla niitä on. Silleen yllätyksenä, että paljon mulla niitä on, mä oon nyt kerännyt. Sille hauska yllätys, 200. Oho, nätti. Siitä yksi, siitä toinen. Olisiko kolmas tästä jostain vierestä? Ei näy. 13 sekkaa, mennään tänne. Ui vitsi, toi vähän tärähtelee korvissa. Toi TNT, mut ei se haittaa. No diamond or found. Kakka. Mut blokattiin tänne vai? Jaha. Käydä heittää nää kiitosta tohon uunille. Meillä oli 4 timanttia. Se on aika hyvin, koska me ollaan nyt saatu jo takaisin se, mitä me menetettiin, kun me tehtiin pikaksi, joten tää on ihan vörtti vielä. Daimodore. Oho, se oli ihan vieras. Vitsi, jos mä olisin nähnyt ton, niin ei olisi tarvinnut räkätä. No, mut. Mennään tänne päin. Oho. Mikrofonia, sori. Oho, ja oho. Oho. Ei noita timantteja siellä. Miltä ne ehkä mennä sinne? Mennään tänne päin. Ensinnäkin. Siis mennään vähän alemmas. Ja löydettiin timantti. Missä tässä on timantti? Joo, siinä. Mä en jaksa tää hakkailla tosta ympäriltä. Koen sen turhaksi, koska tuskin kummiskaan löydä. Oh my god. Mitä tapahtuu? En tiedä. Toivottavasti tää loppuu toi pätkiminen. Onks mun rekordi vielä päällä? Joo.
putos varmaan johonkin 3 FPS hetkeksi. Sori tosta. Tästä ei haittaa. 3 timanttia. Meillä on 12 nyt. Nättiä. Mulla on about terallan puolessa välissä siitä, mitä, tai siitä, mitä me tarvittais näitä. Joo, joo, hyvä, ei tullut viestejäkään. Piti katsoa tuossa välissä puhelinta. Oh god. Noin, ja siitä Ore Scanner Diamond Ore Found. Joo, siitä muutama timantti. Ja mennään sitten tänne päin taas. Joo, me löydetään tosi hyvin kyllä timantteja. Et silleen ei oo pari kertaa tainnut tulla, et no diamond or found. Mut sekin on about terralla ollut semmoista paikasta, mistä me on laitettu jo. Näin. Siinä oli yksi meidän alapuolellakin. Kato nyt tästä, hyvä löytö toinen 3 timanttia tuolta. Voisi heittää noin kivet tolleen tohon, toi vajaastakki tohon. Tän näin. Itse. Noin. Mennään tänne päin vaihteeksi. Jos tästä löytyisi timantti, vaikka ei mun trackkää mistäkin. Ei ihan. Mut hei, meidän vieras taas oli. Nätti. Joo, mennään sitten tänne päin. Meillä on 4 minuuttia aikaa. Me kerätään 4 minuutista trackkää. Mitä me kerätään? 8 kertaa. About. Okei, ehkä ennen niin paljon, mutta niinku 7 kertaa kerätään räkkää. Ja me tarvitaan enää 7, joten... Joo, eiköhän me löydetä. Mitä? No diamond refound. Fuck. Sitten me ei voida mennä tänne päin. Sieltä tuskin löytyy sitten. Nyt vittuun kravelit. Kattokaa, tuossa on kiveä. Ja kohta se putoo mun päällä kravelilla. En tiedä. Se vaan näytti äsken siltä ainakin. Mun mielestä siinä oli meinaan kiveä vaan. Mut joo, nyt. Yes! Nyt se on jossain ihan tässä. Höllille. Tuolle. Mä mietin, että ei voi olla vaan yksi. Tai voi, mutta toivottavasti ei ollut. Ja ei ollutkaan, oli 2. Me ollaan tosi hyvin löydetty kyllä timantteja. Meillä on 21, me tarvitaan... Mitä? Me tarvitaan enää muutama. Jos meillä on 21, nyt meillä on 22. Nyt meillä on 23. Nyt meillä on 24. Nyt meillä on 25. Nyt meillä on 26. Nyt meillä on 27. Nättiin, me saatiin kaikki timantit tästä. Mennään tästä ylöspäin. Tiimolla ihan veden vieressä. Ouch. Mä ajattelin, että mä olisin päässyt vielä pois, mutta en mä sitä päässytkään. Okei, nyt ei oo hyvä aika enää kuolla. Joten ehkä me ei mennä tonne mainiin enää niin paljon. Ja joo, siitä. Matikalle me saatiin aika tarkalleen just se määrä, mitä me tarvittiin. Plus yksi ylimääräinen, joka me voidaan heittää jollekin meidän tiimiläiselle. Se arvostaa meitä ihan homona. Mutta tota... Eikö niin, mehän saatiin jo ruokaa aikaisemmin tässä pelissä. Ei me tarvita tätä. No, vedetään näitä sieniä. Sitten. Friendly Neighborhood Spider-Man. XD. En mä salunnut sokana tappaa, mutta sä olit mun ruuan edessä, tai sienien edessä siis. Joten... Faith is what it is. Ja kyllä mä tiedän, mä heitin noi pois noi mun kaikki hienot pikakset ja arvintekovälineet, mut... Mä tuskin tuon samaa bovia tässä pelissä, joten mä heitin ne sen takia pois. Ja mä saan ne vielä takas, jos mä haluun, mutta mä en halua niitä. Ja joo. Voit sä auttaa mua, että ihmiks mä ei kiinnostu.
No joo. Toivottavasti olette tykänneet tästä videosta, jos olette, niin heittäkää tykkäys, koska mä tykkään tehdä Bridcast-videot tosi paljon. Jos te tykkäätte näistä, niin se olisi oikeasti unelmien täyttymys. 8. Hei, aika tarkalleen se, mitä mulla on punaisia siellä. Niin. Mätti. Sitten heitetään noin pois, noin pois. Sitten mulla on just sopiva määrä. Tossa vähän refillaukseenkin. Heitäs vähän tätä kiveä pois, mulla on ehkä vähän liikaa. Musta tuntuu, että kaksi täkkiä ihan riittää. Ja noin. Nyt meillä on hyvä invi-järjestys. Ja sekunti aikaa ja loppu sekunti nyt. Voitais laittaa lumi päälle. Mistä se laittaa? Details. Rain and snow. Ei näy. Tässä pois. Okei, ei enää. Hän meni jo midiin. Punaiset saa tosi hyvät kamat tytte. Mä ajattelin aluksi, että mä menisin punaiseen tiimiin, mutta sitten mä menin vasiniseen ja sit mä olin silleen. Ja nyt kun mä katson näitä mun tiimiläisiä, niin mä kadun sitä. Lopeta! Herra jumala, mikä tyhmäpää. Tuolla oli hyvät kamat noilla. Voitais ensin silleen niinku... Mitä voisin tehdä tän? Me ollaan sinisiä. Meitä on vähiten. Meitä on me kolme. Me. Ja sitten se yksi tyhmä. Me otetaan sua. Waiting for love. Waiting for love. You're my love. And we're waiting for you. Eikä joku oikeesti just hypänny veteen. Okei, tuolla on punaisia. Mennä. Joo, annetaan noita olla tuolla Skybasessa ja mennään näitten punaisten perään vaan. Joo, no punaista ottaa vähän turpa. Miinus 20 blokkia. Täällä on joku. Aina on omia. Huhhuh. 30 blokkia tänne päin. Se on tuolla. Mä tulen niin tapaan sinut. Oh god. Vihdoin luola. Se on täällä. Okei, se kyllä taas tollu mennyt, mutta... Eiköhän me löydetä meidän reitit. Mulla on aika hyvä suunta vaisto yleensä. Varsinkin kun mä näen sen niin takin, niin sitten ei ole kovin vaikea loppujen lopuksi. Mulla on 11 timanttia, mä en tee näillä yhtään mitään. Mitä tapahtui? Tuo on keltaisia ylhäällä, häh? Keltaisia vielä kolme. Miten? Au. Mä en oo ehkä mennä tosta ylös. Mennään tästä. Tälleen. Au. Mennään sen pudotusta vetää. Missä mun tiimiläiset on? Mä en näe niitä kompassista, joten... Huono asia. I guess. Eikä se hyvä kaa. Just vähän turpaa. Tuolla on keltaisia. Tuolla on lisää keltaisia, yksi sininen, joka kuolee tuolla.
Joo, en oo menossa sinne. Mä keltaista vähän ottaa tuota sinistä, tai vetää sitä pataa vähän tuolla. Joten ehkä mä en mene sinne tosiaan. Ja ne vihreät on tuolla Skybasessa kaikki. Epäilen. Mä menen täältä sivusta, niin ne ei näe mua. Ja tuolla on vihreät vies keltaiset. Punainen kuoli. Mitä? Joo, heppa. Mä en mene vielä. Ei oo mun aika. Kun aika on, niin ei ole etsin aika vielä mennä kuolemaan. Haa, mä oon ainoa meidän tiimistä. Goddammit. Do you have any iron? Nope. Ei mulla oo yhtä ironia. Mut hei, me joudutaan tähän nyt tosi hyvin nyt tää peli. Tää vetää. Mua ei kiinnosta, jos mä heitetään tynyillä, mutta voin mä kuolla niitä. Tää koittaa vetää mua silleen niinku dynamiitin alle täältä. Tyylillä. Lol, se kuolee. Mitä? Se ei kuollu muka. Juokse vielä vähän. Katsotaan mitä tapahtuu. Okei, joo, mä en mene tonne. Ja nää keltaiset on tossa alhaalla, joten mä en mene sinnekään. Goddammit. Mennään vaan etsiä joltain saarilta sieniä tähän vitusti sienikeittoon. Paras idea 2K18. Tästä tulee lievää kämppimistä tästä pelistä, mutta olkoon. Oh god, mä just pääsin niitä pakoon. Oh god. 2v1. GG. Huhhuh. Joku niistä hyppäsi just alas. Oh god. Se oli huono idea siltä. Tosi huono idea siltä. Yrittääks se niinku vielä tapellakin? Huhhuh. Oh god. Se oli lähellä. Nyt vaan vedetään crafting table tähän ja tähän yksi ensuppa lisää. Lol. Nyt tähän sensoppaan. Tähän sensoppaan. Heittää noin pois. Tähän sensoppapari. XD. Ne ollaan aika huono tiimi kyllä. Silleen niinku tiiminä ei toimi kyllä. Ne vaan on. Räytettävä viattoman puun sitten. Mä en mieluusti menis tänne, mut... Mä teen omia rakennuksia pitkin. Ei idät ehkä oo mitä mulla on parhaimpia meinaa. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yes! Mitä? GG, OMG!
Oh my god! Vitsi mun jalat ja kädet tärisee! Mitä? Oh, oh my god! Oh god! Mitä ihmettä? GG! Toivottavasti tykkäsitte tämän päivän videosta. Jos tykkäsitte, heittikää tykkäsitte. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao!